Ja on tosiaan Samuli Salminen perussuomalaisten ajatuspajasta Suomen perustasta ja on tehnyt 10 vuotta maahanmuuttoon liittyvää tutkimusta. On taustaltani tilastotieteilijä ja perussuomalaiset haki jotain tutkijaa tekee tällaista tutkimusta, mitä kukaan muu taho Suomessa ei käytännössä ollut tehnyt silloin ja ei ole tehnyt vieläkään. Ja sitten tuli valituksia, hän on tehnyt erilaisia tutkimuksia. Yksi niistä käsittelee näitä maahanmuuton kuntakohtaisia tilastotietoja, jotka löytyy tuolta netistä kuntaluvut.fi. Tosiaan tässä ideana, että tällaiset tilastotiedot ei olisi minkään parin sanan sivuisen raportin niin kuin tausta niin kuin keskellä tai parista sivusta raportti, joka löytyy ties mistä. Sellainenkin on olemassa näistä kuntakohtaisista tilastotiedoista, mutta näiden nettisivujen idea oli, että pystyisi suht helposti käydä ja katsomassa oman kunnan tiedot ja sitten antaa sellaisia avainlukuja maahanmuuttoa koskien. Ja tässä on tämä esityksen sisällys ja tässä oli tosiaan 2 tuntia varattu aikaa, mutta en todellakaan aio pitää mitään yksin puhelua niin pitkään, että kestää sulle 1,5 tuntia. Tuolla Espoossa ja Vantaalla kävi esittelemässä, niin se oli niin innokasta yleisöä, niin en koskaan päässyt tätä esitystä loppuun saakka. Tuli niin paljon kommentteja jo siinä kesken kaiken. Turussa mä olin kuukausi sitten, mainitsin tästä asiasta, niin he kohteleisesti odotti loppuun. Sen jälkeen sitten tuli varmaan toi 1,5 tuntia tai tunti kommentteja keskusteluun maahanmuutossa. Silloin niin Turkuun koskien ja koko Suomeen koskien. No tässä on kuitenkin sisällys tästä esityksestä, eli aloitetaan siitä, että millaisia julkisia ulostuloja ja maahanmuuton tuomat kustannukset kunnille on aikaansaanut. Ja se on oikeastaan toiminut sellaisena niin kuin motivaationa meille, että me julkaistiin nämä alun perin on julkaistu siis ennen viime kunnallisvaaleja tai kuntavaalit, ne nykyään taitaa olla nimeltään. Ja ollaan päivitetty niitä parin vuoden välein ja on tarkoitus päivittää uusimmille tiedoille sitten ennen ensi vuoden kuntavaaleja. Ja noista luvuista käy ilmi, että tällaiset niin kuin perus sosioekonomiset mittarit on maahanmuuttajilla heikompi kuin suomalaiseen kantaväestöllä suurimmassa osassa Suomen kuntia. Ne ainoat kunnat, missä maahanmuuttajat pärjää paremmin kuin Suomen kantaväestö, on jotain kuntia Lapissa, missä on hyvin vähän maahanmuuttajia. Ei siis ole kyse mistään Rovaniemestä, vaan siis jostain pienemmistä kunnissa, missä on muutenkin vähän väkeä ja vähän maahanmuuttajia. Mutta kaikissa suuremmissa kunnissa ja kaupungeissa ja luvut on todella paljon heikompia kuin kantaväestöllä. Käytän Espoota varoittavana esimerkkinä, koska siellä kaupunginjohtajan myötä on avauduttu siitä, että maahanmuutto tuo valtavat kustannukset. Ja nyt kun ollaan Jyväskylässä, niin mä kaivoin tuot kuntaluvut.fi-tietokannasta jotain vastaavia lukuja Jyväskylää koskien. Ja aloitetaan tästä Espoosta, eli Helsingin Sanomissa. Tästä on jo 5 vuotta, niin kaupunginjohtaja avautui, että Espoolle koituu maahanmuutosta valtavat kustannukset ja valtion pitäisi maksaa niistä suurempi osa. Eli vaikka monessa juhlapuheessa maahanmuutosta niin kuin povataan Suomen julkiselle taloudelle pelastusta, itse asiassa 10 vuodet on jo mainostettu sitä, niin se todellisuus on kuitenkin tätä, että sitten vaaditaan valtiota apua, tai vaikka samaan aikaan sen pitäisi olla rikkaus. Ja samanlainen ulostulo tuli myös toi Vantaalta tässä. Siitä mä en liittänyt tuohon esitykseen, mutta mulla käytännössä samat sanat siis sieltä. Ja mikä siinä on ongelma, niin käytännössä, niin kuin kaupunginjohtaja jatkaa, niin väestö kasvaa, mutta verotulot pitäisi tässä oikeastaan olla, että verotulot per uusi asukas eivät. Eli kunnat rahoittaa pitkälti ne peruspalvelut, ne koulut, sosiaali- ja terveydenhuoltopalvelut toi maksetuilla kunnallisveroilla. Ja sitten suunnitelma monella kunnalla oli, että kun tulee maahanmuuttajia, niin se oletus oli, että ne maksaa yhtä paljon niistä palveluista käytännössä kunnallisveroina. Mutta sitten ollaankin ongelmissa, kun tämä oletus ei kohtaakaan todellisuuden kanssa. Ja toinen, mitä kaupunginjohtaja sanoi, että maahanmuuttajat on sitten yliedustettuina kalliissa palveluissa, kuten työttömyyspalveluissa ja sitten muun muassa erityisopetuksessa. Ja yksi tällainen ulostulo oli tässä muutama vuosi sitten liittyen mun aikaisemmin perustalle julkaisemaan raporttiin, jossa käsiteltiin maahanmuuttajien saamia toimeentulotukia.
Niin me julkaistiin sellainen tilastotulos siinä raportissa, että maahanmuuttajat saa vähän yli 40% pääkaupunkiseudulla maksetuista toimeentulotuista. Ja sitten luku tuotiin esille eduskunnassa, perussuomalaiset toi, niin Helsingin Sanomat suhtautui siihen lukuun skeptisesti, että voiko se pitää paikkaansa. Meni kysyä sitä Kelalta, niin sitten paljastui, että se luku on oikeasti jo 50%. Meidän siis ilmoittama luku oli vähän yli 40%, se oli vuodet 2018. Ja tässä uutisessa se mainittiin. Mitkä ne luvut on täällä ulostulojen taustalla? Et me tiedetään, että pääkaupunkiseudulla vieraskieliset saa noin puolet niistä toimeentulotuista. Mutta mikä on tilanne muiden sosiaalietuuksien kanssa, esimerkiksi työttömyysturvaetuudet ja sitten asumistuet? Ja entä tilanne muissa kunnissa, kun toi uutinen koski pääkaupunkiseutua? Erityisesti suurissa kaupungeissa, ja mikä se tilanne on maahanmuuttajaryhmittäin. Ja tuossa on tosiaan tuo ulostulo Espoossa, mitä toi tarkoittaa euroina tilastotietojen valossa, että verotulot eivät kasva per henkilö, vaikka väestö kasvaa. Ja tähän me pyrittiin vastaamaan tällä maahanmuuton kuntakohtaisella perustietopaketilla. Eli tästä löytyy tiedot kaikista Suomen 309 kunnasta. Osasta kunnasta ei ole voitu julkaista tietoja tilastokeskuksen tai tietosuojakäytänteiden vuoksi, jos on liian vähän maahanmuuttajia. Ja nämä kaikki tulokset on siis tilastokeskuksen rekisteritiedoista. Eli tilastokeskuksella on rekisteri kaikista Suomen väestöasukkaista. Meistä kaikista on tarkat tiedot tilastokeskuksen rekistereissä, että paljon me ollaan maksettu veroja yhtäältä ja sitten toisaalta paljon me ollaan mahdollisesti saatu erilaisia tukia. Eli ne löytyy euron tarkkuudella siellä jokaiselle vuodelle. Ja meillä on ollut ne nyt 10 vuotta suurin piirtein tutkimuskäytössä. Ja niistä tiedoista myös käy ilmi, mikä on henkilön syntymämaa ja myös se, että mikä on henkilön vanhempien syntymämaa, niin sitä kautta ollaan pystytty selvittämään myös, että ne luvut koskien toisen sukupolven maahanmuuttajia. Ja myös hetken, jotka kuuluu suomalaiseen kantaväestöön. Ja tällä hetkellä kuntaluvut tosiaan tuolla niin koskee vuotta 2020, ja mitä mä esitän tässä, varsinkin ne kokonaisluvut, kun katsotaan vaikka saatujen tukien kokonaissumma, niin ne tietenkin nousee vuosi vuodelta, kun tulee enemmän maahanmuuttajia. Ja niin kuin mä sanoin, niin yritetään päivittää ne ensi vuoden kuntavaaleja. Eli yritetään saada ne vuodelle 2022. Eli tilastokeskuksen rekisterit laahaa aina pari vuotta sitä nykytilannetta jäljessä. Että käytetään aina uusimpia tietoja. Eli Ukrainan pakolaiset? Niitä ei ole tässä vuoden 2020 tiedoissa. Tietenkin. Ja sitten kun me julkaistaan ne 2022 tiedon, niin kuin kohta näkyy, niin siis tässä on niin kuin muutama eri maahanmuuttajaryhmä, mihin ne kaikki maahanmuuttajat on jaettu erikseen, ja ylivoimaisesti heikoiten pärjää just ne Lähi-idästä tulleet maahanmuuttajat. Ne on niitä koskevat luvut on erikseen, eli sitten esimerkiksi nämä ukrainalaiset ei sit kuulu siihen ryhmään. Mutta siellä on myös sitten kaikki maahanmuuttajat yhteensä. Eli mitä sitten tuolla julkaistiin? No saadut sosiaalietuudet, muutama keskeinen etuusluokka, sitten keskeisimmät tuollaiset pärjäämistä koskevat mittarit, niin kuin työllisyysasteet ja oikeastaan palkka ja yrittäjätulot kertoo sen tarkemmin, koska työllisyysasteen määritelmä voi vaihdella ja sitten erityisesti maahanmuuttajissa on enemmän osa-aikaisia ja määräaikaisia työntekijöitä, niin sitten palkka ja yrittäjätulot kertoo paremmin, että kuinka paljon on tehty töitä ja mikä se palkka on sitten ollut. Ja sitten koulutusasteet löytyy tuolta. Ja sitten kuntien talouden kannalta, vaikka se ei ole ehkä niin mediaseksikäs aihe, niin löytyy toi maksetut kunnallisverot, kun ne oikeasti ratkaisee, että onko varaa, voidaanko niillä maksetulla kunnallisveroilla rahoittaa miten niitä kuntien peruspalveluita. Ja niin kuin mä tuon esille, niin kuntien taloudet ei kestä sitä, että maahanmuuttajat maksavat niin keskimäärin hyvin vähän kunnallisveroja, niin sitten niiden palveluiden rahoittamiseen tulee se rahoitusvaje, varsinkin jos on oletettu, että ne kuntaan tulevat maahanmuuttajat maksaisi yhtä paljon kunnallisveroja ja sitten osallistuisi yhtä paljon niiden palveluiden rahoittamiseen. Tässä on vielä toistona tämä kaupunginjohtajan lausunto. Ja sitten mennään näihin itse lukuihin. Eli niin kuin mä mainitsin, että meillä on luvut paitsi kaikille maahanmuuttajataustaisille yhteensä, niin sitten löytyy tälle eriteltynä muutamaan suurimpaan maahanmuuttajaryhmään.
Niin aloitetaan vaikka tästä, että kuinka paljon väestössä on ollut toimeentulotuen saajia. Isoissa pakolaismaissa tai sieltä kotosi olevissa, niin yli puolet toi 18-64-vuotias sai toimeentulotukea vuonna 2020. Ja suomalaiskantaväestössä osuus oli suunnilleen kymmenesosa tästä. Eli tässä on kuvankauppa-asiat kuntaluvut.fi-sivustolta. Eli tuolta on valittu nuo halutut tiedot ja halutaan katsoa, että mikä on toimeentulotukia saaneiden osuus 18-64-vuotiaissa, niin Somaliasta, Irakista, Syyriasta ja Afganistanista kotosi olevissa, niin yli puolet niin kuin työikäisistä sai toimeentulotukea vuonna 2020 Espoossa. Ja suomalaiskantaväestössä osuus oli vähän vajaa 6%, eli 10-kertainen määrä pakolaismaista tulleessa sai toimeentulotukea yli puolet työikäisestä väestöstä. No mikä sama osuus on ollut sitten täällä Jyväskylässä? Täällä yli 60% pakolaismaista tulleista työikäisistä sai toimeentulotukea vuonna 2020. Suomalaiskantaväestöstä suunnilleen joka kymmenes työikäinen sai toimeentulotukea vuonna 2020. Tässä on tämä kuvankaappaus tuolta kuntaluvut.fi-sivustolta koskee Jyväskylää. Mikä on ollut sitten osuus näistä kaikista maksetuista toimeentulotuista vuonna 2020, niin kaikki ulkomaalaistaustaiset sai tuollaisen suunnilleen, onko se kuudesosa vähän yli kaikista toimeentulotuista, mitä täällä Jyväskylässä on maksettu, ja yli 14-vuotiaista jyväskyläläisistä se taitaa olla vajaa 10%, reilusti vain 10%, jotka on ulkomaalaistaustaisia, niin siinä on aika paljon yliedustusta, ei vaan koskien niitä pakolaisia, mutta heillä se yliedustus on kyllä kaikkein räikein. Eli tässä on vielä tämä osuus kaikista maksetuista toimeentulotuista Jyväskylässä. Ja se tuolta samalta sivustolta löytyy, niin kuin mä sanoin, niin myös muita tukia koskien tällaisia tietoja. Eli tässä on työttömyysturvaetuuksia koskien. Eli kuinka moni 18-64-vuotiaasta väestöstä sai täällä Jyväskylässä työttömyysturvaetuuksia vuonna 2020. No, katsotaan niitä pakolaismaita, niin vähintään 75%, vähintään 3/4 sai työttömyysturvaetuuksia vuoden 2020 aikana, eli ylivoimainen enemmistö. Itse asiassa tuo luku oikeasti korkeampi, mutta mä ihan toi tietosuojasyistä niin olen rajannut sen tuon 75%, koska muuten, jos aletaan lähestyä 100% noissa julkaistuissa luvuissa, niin silloin se melkein paljastaa jo, että kaikki tästä väestöstä, kaikki aikuisikäiset tästä väestöstä saa jotain tukea, niin tilastokeskuksen niin kuin tietosuojasäännöt ei anna siihen mahdollisuutta, niin mä oon rajannut sen tuohon 75%, mutta se on oikeasti vähän suurempi se luku, en muista täsmälleen kuinka paljon, mutta vähintään siis 75%. Kaikki ulkomaalaistaustaiset, niin vähän yli 40% sai työttömyysturvaetuuksia vuoden 2020 aikana, ja suomalainen kantaväestö 28%. Eli yliedustus räikeintä pakolaismailla, ja sitten kaikki ulkomaalaistaustaiset, niin sielläkin on selkeä yliedustus. Tässä on se kuvankaappaus tuolla kuntaluvut.fi-sivustolta. Tuossa oli noin pakolaismaat 75%, tuossa on toi kaikki ulkomaalaistaustaiset yhteensä, eli tuolla nettisivulla jos menee, niin siinä on helpotettu sitä vertailua, että siinä on aina se kunta, no, tuossa on tuo tieto ja sitten siinä on aina sen maahanmuuttajaryhmän luku, mutta siinä on heti alla aina sen kantaväestön luku, jotta niitä pystyy helposti vertailemaan. Eli tuossa oli noita tukitietoja ja sitten tässä tullaan siihen kunnallisveroihin. Eli niin kuin mä tuossa jo aikaisemmin sanoin, niin Espoon kaupunginjohtaja sanoi, että kun maahanmuuttaja tulee, niin väestö kasvaa, mutta verotulot eivät kasva. Ja mä oon laskenut tuonne nettisivuille toi tilastokeskuksen rekisteriaineistoista, että kuinka paljon maahanmuuttajat maksaa vähemmän kunnallisveroa, eli kuinka paljon maahanmuuttajat osallistuu niiden kuntien peruspalveluiden rahoittamiseen niin kuin euroissa mitattuna, kun vastaavan kokoinen kantaväestö. Niin koko Suomen osalta, tämä on toki ilmoitettu kunnittain, mutta koko Suomen osalta, niin maahanmuuttajat maksoi vuonna 2020 noin 640 miljoonaa euroa vähemmän kunnallisveroa, kuin vastaavan kokoinen joukko suomalaiseen kantaväestöön kuuluvia. Eli
monesti se oletus menee, että maahanmuuttajat, niin kuin heidän julkisen talouden vaikutus, kuinka paljon he käyttää tukia ja maksaa veroja, niin on samanlainen kantaväestöllä. Mutta sitten kun katsotaan ne tilastotietoja, että mitkä ne luvut on niin kuin oikeasti siellä, niin näistä tilastokeskuksen rekisteriaineistoista, niin tämä oletus ei yksinkertaisesti kohtaa todellisuuden kanssa, ja sitten loppujen lopuksi sitten päädytään tuollaisiin lausuntoihin, mitä tuo Espoon kaupunginjohtaja esitti. Eli esimerkiksi tässä tapauksessa maahanmuuttajat ei maksa yhtä paljon kunnallisveroa kuin suomalainen kantaväestö, vaan koko Suomen osalta he maksoivat 640 miljoonaa euroa vähemmän kuin suomalainen kantaväestö, samankokoinen suomalainen kantaväestö. Eli tässä on niin kuin konkreettinen euromääräinen luku sille, että mitä se tarkoittaa, että väestö kasvaa, mutta verotulot eivät. Eli Espoon kohdalla se oli vuonna 2020 toi 133 miljoonaa euroa. Eli tarkoittaa sitä, että kun katsoin Espoon maahanmuuttajataustasta väestöä, niin vastaavan kokoinen Espoon kantaväestöstä kuuluva joukko maksoi 133 miljoonaa euroa enemmän veroja. Ja tosiaan muistaakseni Espoossa, kun Espoon siis kunnan toi budjetista, muistaakseni sulla on puolet katetaan kunnallisveroilla, niin se on niin kuin tosi iso lovi siihen kunnan talouteen, jos on oletettu, että maahanmuuttajat maksaa yhtä paljon kunnallisveroa kantaväestö, mutta niin ei käykään. Tässä on tämä sama luku tuolta nettisivuilta. Ja se, mikä on tuon kokonaisluvun taustalla, että maahanmuuttajien kunnallisverot oli vain suljen puolet kantaväestöluvusta. Ja tässä luvussa on mukana jopa eläkeläiset. Jos katsottaisiin vain työikäistä väestöä, niin se olisi itse asiassa vielä pienempi tuo luku. Ja niin kuin mä sanoin Henrille tässä, että tämä Jyväskylässä ilmeisesti ei ollut innostuttu selvittää näitä lukuja tai kuntien virkamiehet. Mä oon siis alun perin julkaissut tämän alkuvuodesta 2021 nämä luvut. Ja tyypillisesti niistä ei välttämättä kiinnostuta toi valtamediassa, mutta sitten kuitenkin niihin törmää sitten pikkuhiljaa niin kuin eri yhteyksissä. Niin muutama kuukausi noiden lukujen ja julkaisun jälkeen niin toi kokoomuksen toi Pia Kauma, niin selvitti tai kysyi Espoon virkamiehiltä, että mikä on toi maahanmuuttajien maksamien kunnallisverojen määrä Espoossa. Mä veikkaan, että se ei ole sattumaa, että hän kysyi sitä just kun mä olin julkaissut noin luvut, että se saattoi antaa jonkunnäköistä toi pontta siihen. Eli tätä ei oltu selvitetty vuosikymmeniin ja sitten sattui tapahtua just sen jälkeen, mutta ei se mitään. Espoon virkamiehet vastasivat, että kantaväestön kuuluva maksoi vuonna 2019 kuntaveroa noin 5800 euroa, kun vieraskielisellä se jäi tuohon 2800 euroa, eli suleen puoleen. Ja tuo luku on käytännössä ihan identtinen sen kanssa, mitä mä oon julkaissut. Ja Kauma teki siitä myös toi kirjallisen kysymyksen eduskuntaan, ja sitäkin kautta ne luvut tulisivat julkisuuteen. Eli nuo luvut on tosiaan selvitettävissä, ne on kaikki tilastokeskuksen rekistereissä saatavilla olevia, ja Espoossa tosiaan virkamiehet ne onnistuivat selvittämään. Täälläkin varmasti onnistuu selvittää, jollei ne virkamiehet itse, niin ottamalla toi yhteyttä tilastokeskukseen tai kysymällä tuolta Espoosta virkamiehiltä, että mitä ne onnistu siinä ja täällä ei onnistuttu, että sieltä varmasti saa vinkkiä siihen. Ja tosiaan niin kuin mä mainitsin, ne luvut, mitkä ne virkamiehet selvitti, ne oli ihan täysin identtisiä sen kanssa, mitä me ollaan julkaistu, mikä nyt ei ole ihme, koska niissä on varmasti sama alkuperäinen lähdellinen tilastokeskuksen rekisteriaineistot. Ja tämä rahoitusvaje täällä Jyväskylässä vuonna 2020 oli toi 12,5 miljoonaa euroa. Eli maahanmuuttajaväestö täällä Jyväskylässä maksoi ton verran vähemmän kunnallisveroja vuonna 2020 kuin samankokoinen joukko suomalaiseen kantaväestöön kuuluvia. Eli jos täälläkin on oletettu, että kun Jyväskylään tulee maahanmuuttajia, että he rahoittaa ihan samalla tavalla näitä kuntien peruspalveluja kuin kantaväestöön kuuluvatkin, niin on menty metsään sen oletuksen kanssa, eli todellisuudessa he rahoittaa niitä lähes 13 miljoonaa euroa vähemmän. Ja täällä on sama juttu kuin Espoossa, eli
maahanmuuttajan kunnallisverojen keskiarvo on vähän yli puolet kantaväestön keskiarvosta. Ja tässä on edelleen mukana jopa ne eläkeläiset, jotka ei kantaväestön osaltakaan maksa niin paljon kunnallisveroa, että jos katsottaisiin vain työikäisiä, niin se olisi vielä karumpi se luku. Tässä on tämä sama luku tuolta nettisivuilta. Ja nämä rahoitusvajeet kasvaa vuosi vuodelta, eli tässä on vuosi 2018 vasemmalla ja oikealla vuosi 2020, eli kun tulee enemmän maahanmuuttajia, jotka pärjää heikommin kuin suomalainen kantaväestö, niin myös se rahoitusvaje kasvaa vuosi vuodelta. Ja mitä tuolla on taustalla, esimerkiksi Jyväskylän osalta, niin kuin konkreettisesti palkkoina ja työllisyysasteina, täällä Jyväskylässä ulkomaalaistaustaisten palkka- ja yrittäjätulot oli vain vähän yli puolet kantaväestö palkoista. Tässä katsotaan nyt niitä työikäisiä 25-60-vuotiaita. Eli suomalaisen kantaväestön keskiarvo oli lähes 31 000 euroa ja maahanmuuttajataustaisten 17 000 euroa, mikä on tosi vähän. Se on vähän yli 1000 euroa. Taitaa olla vahva ja 1500 euroa kuussa. Ja tässä on kyse siis parhaassa työiässä olevista. Ja sitten jos katsotaan maahanmuuttajan ryhmittäin, niin tuot huomataan, että palkka- ja yrittäjätulojen mediaani oli noin pakolaismaataustaisilla tasan 0 euroa vuonna 2000. Itse asiassa tuossa pitäisi olla vuoden 2020 aikana, mikä tarkoittaa sitä, että parhaassa työajassa olevista pakolaistaustaisista, eli 25-60-vuotiaista, niistä, joiden pitäisi niinku rahoittaa tämä yhteiskunnan niinku ei-työtä tekevien eläminen, niin heistä yli puolella ei ollut lainkaan palkka- ja yrittäjätuloja siis koko vuoden 2020 aikana täällä Jyväskylässä asuvista pakolaistaustaisista. Sitten kun katsotaan työllisyysasteita, niin kaikkien maahanmuuttajataustaisten työllisyysaste on lähes 20% pienempi kuin kantaväestöllä. Eli ei tätä oikein mitenkään voi sanoa jotenkin taloudelliseksi menestystarinaksi tätä, että hommataan Suomen niin kuin, ainakin aluksi nämä isommat kaupungit täyteen maahanmuuttajia. Nämä luvuthan on siis todella karuja, että maahanmuuttajat keskimäärin pärjää tällaisten perustaloudellisten mittareiden kautta mitattuna hyvin heikosti verrattuna suomalaiseen kantaväestöön. Eli tässä on, että palkka- ja yrittäjätulon keskiarvo, se on vähän yli puolet kantaväestöstä. Mä sanoisin niin, että jos löytyisi joku sellainen niin kuin kantaväestöön kuuluva joku sellainen vaikka sosioekonominen ryhmä, jolla olisi vastaavat luvut, niin sitä pidettäisiin todellisena katastrofina. Tässä on tämä pakolaismaiden toi mediaanipalkka vuonna 2020 Jyväskylässä, eli se oli tasan 0 euroa koko vuoden aikana. Tässä on tämä kaikkien maahanmuuttajataustaisten työllisyysaste, eli 18-64-vuotiaiden työllisyysaste, niin kuin siitä ikäluokasta tilastokeskuskin laskee tuon työllisyysasteen, niin se oli alle 50% ulkomaalaistaustaisilla. Toki vaihtelee maahanmuuttajaryhmittäin taas kantaväestöllä. Se oli toi vähän vajaa 66. Veikkaan, että se, mä en niin tarkkaan tunne Jyväskylään, mutta täällä se on niin alhaisempi kuin toi Suomessa kokonaisuudessa, mikä näkyy vasemmasta yläkulmasta. Varmaan johtuu, että täällä taitaa olla aika paljon opiskelijoita. Ja tässä on käsitelty tuon niin koko kunnan talouden kannalta lähinnä sitä rahoituspuolta, mutta on syytä myös muistaa se menopuoli. Tuossa käsiteltiin noita muutamia tukia ja tosiaan kunnat maksaa niistä osan suoraan. Toki sitten valtion kautta menee sitten osa niistä, mutta on hyvä muistaa, että maahanmuuttajat on yliedustettuina muissakin palveluissa. Niin kuin Espoon kaupunginjohtaja sanoi, että maahanmuuttajataustaiset on yliedustettuina esimerkiksi kalliissa työttömyyspalveluissa. Niin sitten emeritusprofessori Matti Viren, joka toimii Suomen Perustan toiminnanjohtajan nykyään, niin on laskenut, että kun maahanmuuttajan väestöosuus kasvaa prosentilla, niin kuntien toi menot kasvaa per henkilö prosentilla, eli ne menot kasvaa nopeammin kuin mitä se väestö kasvaa. Ja sitten siellä tulopuolella taas tapahtuu päinvastoin, eli ne kunnalle tulevat tulot kasvaa hitaammin kuin se väestö kasvaa maahanmuuton seurauksena. Ja sitten näiden niin kuin suorien vaikutusten lisäksi niin on hyvä muistaa, että maahanmuutto laskee tiettyjen alojen palkkoja. Tämä on todettu pääkaupunkiseudulla tilastokeskuksen tutkija ja sitten pari vuotta sitten myös
ilmestyi tämän taloustieteen väitöskirja, missä todettiin tämä myös. Ja asumisen kustannukset, ihan Espoon kaupungin asunto-ohjelmassa lukee, että maahanmuutto on nostanut asuntojen hintoja vuokria Espoossa. Ja sitten, jos ei katsota vain Espoota tai Jyväskylää, vaan koko Suomea, niin sitten huomataan, että maahanmuutto ei ole lainausmerkeissä rikkaus, miksi sen aina monesti sanotaan vain juhlapuheessa oleva, niin suurimmassa osassa Suomen kuntia. Eli suurimmassa osassa Suomen kuntia maahanmuuttajat saa enemmän tukia kuin kantaväestö. Tässä on osuus Suomen kunnista, joissa maahanmuuttajat saa enemmän keskimäärin tukia kuin suomalainen kantaväestö. Ja tosiaan ne kunnat, joissa maahanmuuttajat saa vähemmän tukia kuin suomalainen kantaväestö, on jotain pieniä kuntia, missä on hyvin vähän maahanmuuttajia muutenkaan. Ja tässä on myös ryhmäkohtaisesti, eli käytännössä kaikissa Suomen kunnissa, missä on pakolaisia, ne saa enemmän tukia kuin kantaväestö. Ja mikä on vähän yllättävää, niin jopa länsimaalaiset maahanmuuttajat saa enemmän tukia kuin kantaväestö suurimmassa osassa Suomen kuntia. Ja sitten jos katsotaan niin sellaista pärjäämistä, että verrataan palkkoja, niin lähes kaikissa Suomen kunnissa, käytännössä kaikilla maahanmuuttajaryhmillä palkat on pienempi kuin kantaväestö palkka. Ja sitten työllisyysaste on pienempi ja ne maksetut kunnallisverot, jotka on elintärkeitä niille palveluille, niin on pienempi kuin kantaväestöllä. Niin kuin sanoin jo tuossa aikaisemmin, että maahanmuutosta on hyvin vaikea löytää sellaista ratkaisua Suomen koko julkisen talouden ongelmiin ja myös kuntien talouden ongelmiin. Ja sitten tosiaan päätän tämän esityksen tähän silleen, että jokainen voi käydä tutustumassa noihin lukuihin tuolla kuntaluvut.fi-sivustolla. Ja niin kuin mä sanoin, niin Espoossa esimerkiksi virkamiehet selvitti pyynnöstä nuo luvut ja ne oli ihan samat, mitkä tuolla oli. Ja niiden lähde on siellä tilastokeskuksen rekisteriaineistossa ja niitä ei ole tosiaankaan mahdoton saada käyttöön. Ja luulisi, että jos kuntien virkamiehet ottaa yhteyttä, niin ne tehdään kyllä siellä toimeksiantona siellä tilastokeskuksen päässä. Eli ne luvut, mitä mä esitin tässä, niin jos vaan haluaa ja tahtoa löytyy, niin kyllä ne kunnan virkamiehet saa ne selville tilastokeskuksen kautta ja vinkkiä voi kysyä Espoosta. Joo, kiitos esityksen seuraamisesta. Joo. Sä oot pitkään, sä teet tärkeintä työtä, että tuot esille näitä ja oot pitkään seurannut. Se mun nollavuosi voisi olla se 2015, ennen kuin sieltä Rajajoustamista ladoilla tuli 30 000 nuorta miestä. Sitä ennen kustannukset ja sen jälkeen, niin siinä on aika selkeä. Ja kun toit esille sen, että on oletettu, että ne tulee, sieltä tulee kova palkkaisia ja ammattitaitoja ja vaikka mitä. Eikä kukaan voi olettaa, jos sieltä lähdetään hyvän elämän perään suurin joukoin, että mitä enkeleitä on ainakaan kaikki, että suorastaan että tänne heti rekrytoituu ja tulee. Eihän semmoista oletusta voi kukaan erkkikään tehdä. Sitten tuossa vantaalaisten kanssa keskustelin, niin ja sitten tämä koronajuttu, niin se tiedotus, nyt mä en muista, niin se oli varmaan 75 kielellä piti tehdä, että korona elää niistä ja käytä maskia ja ynnä muuta, niin jo yksistään tämmöinenkin tietysti kustannus. Ja erään opettajan kanssa keskustelin, niin se luokka kerta kaikkiaan, niin kaikki ne meidän lähimmäisiä, mutta ne oli kaikki maahanmuuttajia. Hän hakeutui sitten pääkaupunkiksi, se oli lähikuntaa opettajaksi. Se oli täysin mahdotonta aika vasta valmistuneelle naisopettajalle niin viedä jollakin lailla niitä tavoitteita tai opetusta yleensä eteenpäin. Ja mikä tässä sitten, ne on aina nuo tilastot, kun ne on jäljessä. Tietysti Ukraina ei ole ja sä sanoit, että nyt ensi kevään se uudistuu ja muuta, että se on aina ollut ongelma. Siis vaikka missä ne on tilastot, vaikka missä ne on aina jäljessä. Itsekin joskus keräsin niitä, niin oli vaan tyydyttävä siihen, mitä tilastokeskus sanoo. Se on se luotettava perusta sun koko tälle kuntaluvulle, niin sieltähän sä oot ne saanut. Sen vuoden luvut, mitä sitten yleensä on. Joo, mä voisin kommentoida noihin. Eli tosiaan se 2015 turvapaikanhakijan rynnäkkö tänne, niin se viimeistään toi ehkä tämä ilmiö ainakin noista lähidestä tänne laittomasti tulevista niin ihmisten tietoisuuteen ja ne kaikki lieveilmiöt, mitkä siinä tuli mukana.
Mutta mä voisin sen verran kommentoida, eli meillä on näitä tietoja vuodesta 1990 saakka, eli tilastokeskuksella on kattavat rekisterit, jotka ylettyy 30 vuoden taakse, ja niistä näkee myös, että miten hyvin tai huonosti ne maahanmuuttajat, jotka on tullut niin kuin käytännössä vuodesta 1990 saakka, niin miten he on pärjännyt, niin vaikka niin kuin suuren yleisön keskuudessa ehkä toi 2015 oli sellainen, joka toi tai sanotaan, että haitallisimman osa maahanmuutosta niin kuin yleiseen tietoisuuteen, niin käytännössä ne kaikki, jotka on tullut tuolta Lähi-idästä, ehkä jotain 80-luvulla tulleita irakilaisia lukunottomat, joita oli täällä joku pari sataa, ja todennäköisesti siis oli jostain ihan eri syystä, kun tuli tänne turvapaikanhakijoina, niin muuten he on pärjännyt käytännössä ihan yhtä huonosti. Eli 90-luvulla tulleet, 2000-luvun ensimmäisen vuosikymmenen tullut ja 2015 tulleet, niin on pärjännyt ihan yhtä huonosti. Eli mulla on tulossa raportti koko Suomen lukuja koskien, eli mä teen myös muita tutkimuksia kuntia koskien, niin siinä mä esitän lukuja vuonna 2015 tulleita koskien ja sitten kaikkia näistä pakolaismaista tulleita koskien, niin ne luvut on tosi samanlaisia. Eli se on räikeä se yliedustus niissä saaduissa sosiaalietuuksissa ja se työllisyysaste ja palkat, niin kuin tästä nähtiin, on todella matalia. Mutta siinä ei ole niin kuin per henkilö lasketuissa luvuissa ei ole mitään radikaalia eroa vuonna 2015 tulleissa verrattuna aikaisemmin tulleisiin. Eli käytännössä kummatkin pärjännyt ihan yhtä huonosti. Ja mä oon esittänyt vuonna 2019 julkaisilla sen valtavan tutkimuksen, missä me käytiin aineistona just näitä pitkiä aikasarjoja sitä, että ollaan voitu seurata 30 vuoden ajan, että miten näistä maista, erityisesti Somaliasta ja Irakista tulleet, on pärjännyt täällä, tai miten he ei ole pärjännyt. Niin mä esitin, että siellä julkisen talouden nettovaikutus, kun lasketaan ne maksatut verot, miinus saadut sosiaalietuudet koko elinkaaren ajalta, eli siitä muutosta käytännössä kuolemaan saakka, niin se netto suomalaiselle veronmaksajalle on keskimäärin sulle 1 000 000 euroa, siis yhdestä henkilöstä, joka on tullut näistä maista. Ja se ei todellakaan ne luvut aiheudu niistä vuonna 2015 tulleista, vaan se on näkyvillä jo niistä, jotka on tullut ennen sitä. He on pärjännyt ihan yhtä huonosti kuin vuonna 2015 tulleet. Silloin 2015 vaan tuli kerralla niin paljon, että sit se rikkoi jotenkin se, sanotaan vaikka uutiskynnyksen. Mulla oli ainakin, mä nopeasti yritin merkata tänne, niin toi koulut esimerkiksi pääkaupunkiseudulla, niin toi on ihan tunnettu ilmiö, esimerkiksi se, että erityisesti pieniä alle kouluikäisiä lapsia sisältävät perheet niin muuttaa pois pääkaupunkiseudulta sen takia, koska he haluaa toi muuttaa sellaisen alueelle, missä he voivat olla varmoja, että heidän lapset voi käydä turvallista koulua. Käytännössä siis sellaiselle alueelle, missä ei ole näitä oppilaita tuolta Lähi-idästä. Mä oon julkaissut sellaisen tietokannan, missä voi tarkastella pääkaupunkiseutua alueittain, se on lähiöluvut.fi se osoite. Sieltä voi tarkastella, että kuinka suuri osuus jonkun pääkaupunkiseudun alueelle 16-vuotiaista esimerkiksi tuolla Lähi-idästä kotoisin. Mutta toi on tosiaan ei pelkästään mun esille tuoma fakta, vaan myös siitä on erillistä muuta tutkimusta, että lapsiperheet muuttaa pois joko pois pääkaupunkiseudulta tai jos heillä on varaa, niin se muuttaa pääkaupunkiseudun sisällä niin muutamalle kalliille alueelle, mihin käytännössä tämän Lähi-idästä tulleille ei ole varaa muuttaa ja missä ei ole sit paljon toi sosiaalista asumista. Mulla oli joku muukin pointti, mutta ehkä voidaan mennä seuraavaan kommenttiin tai kysymykseen. Ja tässä mennään. Tuossa otit somalit esille, niin parikymmentä vuotta sitten heitähän tuli ihan tavallisen paljon. Ja oletko lukenut tutkimukset, että 7 vuotta meni, että jollakin lailla tuottaviksi niitä saatiin? Tämä oli sellainen myytti, mitä esitettiin tuossa muutama vuosi sitten, että kestää 7 vuotta integroitu. Muista, että sitä toitotettiin jostain aamu-tv-lähetyksestä lähti, mutta ei se pidä paikkaansa. Sillä ei ole niinku minkäännäköistä sellaista niinku faktuaalista perusta. Niin kuin mä sanoin, että maahanmuutto on mainostettu sellaisen julkisen talouden pelastajana, niin itse asiassa yksi pointti, mikä mulla olikin täällä, niin melkein jos seuraa niinku
Yleä tai muutakin valtamediaa, niin sitten lähes päivittäin sitä samaa niin kuin toistetaan, että maahanmuutto on rikkaus, me tarvitaan maahanmuuttajia, maahanmuuttajat maksaa meidän eläkkeet. Niin, tämä on vain yksi versio siitä. Muistan tuon myytin, se oli silloin joku 7 vuotta sitten ehkä. Se oli tietty aamu-tv-lähetys, sitten sitä ruvettiin vaan toistaa papukaina. Muistan, että me laitettiin siitä näitä lukuja julkia. Meillä on tietty vähemmästä näkyvyyttä, kun ollaan Ylellä, mutta me yritetään vastata niihin, mutta sillä ei ole mitään faktuaalista perustaa. Eli ne lähidästä tulleet, niin niiden palkat jää 20-25 vuoden jälkeen niin kuin kauaksi kantaväestöstä. Ja se ei koske myös niitä maahanmuuttajia, jotka on syntynyt ulkomailla, vaan se koskee myös heidän Suomessa syntyneitä lapsia, jotka on siis käynyt täällä koulut ja päiväkodit ynnä muut, joissa on ollut. Mutta siis syntynyt Suomessa, niin me julkaistiin tosiaan 2 vuotta sitten se toimeentulotukiraportti, niin siinä me julkaisin tietoja toisen sukupolven toimeentulotuen saannista. Niin yksi sellainen tieto, mikä taisi olla esimerkiksi Helsingin uutisissa sellaisessa paikallislehdessä, niin oli, että 19-vuotiaista toisen polven somaleista niin 75% sai toimeentulotukea. Eli sellaiset henkilöistä, jotka on syntynyt Suomessa, niin vajaa 20-vuotiaista 3/4 sai toimeentulotukea. Toki toi on se ikä, milloin yleensä saadaan eniten toimeentulotukea, mutta kantaväestöllä se luku on muistaakseni joku 15%, niin siellä on niin kuin moninkertainen se toimeentulotuen saanti siinä toisessa sukupolvissa, jotka on syntynyt Suomessa. Eli sitä integrointia ei minkään tuollaista niin kuin perus sosioekonomisten lukujen valossa tapahdu tosiaan siinä toisessakaan sukupolvessa. Ja mä julkaisen kohta se koko Suomea koskevan raportin, niin siinä on tuoreimmat tiedot toista sukupolvea koskeen. Just se toimeentulotuen saanti ja myös kuinka suuri osuus on käynyt esimerkiksi toisen asteen tai suorittanut toisen asteen tutkinnon. Ja mä voin jo sen verran paljastaa, ne tuoreimmatkin tiedot kertoo sen samaan, että ei sitä integrointia tapahdu toisessa kasvupolvessa. Joo, jos otetaan Kaisa. Joo, kiitos. Aivan mahtava tämä on, että täältä saa näitä faktatietoja, mutta nämähän on nyt vaan näitä lukuja, mitä saa tukia nämä maahanmuuttajat, mutta sitten just kun oli puhetta tulkista, niin kuin tulkkien käytöstä ja kaikesta niin kuin tietojen tulkkauksesta, erityisopetuksesta, S2-kielestä ja sitten nämä rikokset, eli oikeudenkäynnit ja sitten rikosseuraamuslaitos, eli kuinka paljon kuluja on muita kuluja kuin nämä pelkät tuet, mitä valtio maksaa, niin niitä on aivan valtavasti. Rikoksista näitä seksuaalirikollisia, niin siellä Lähi-Itä on niin kuin yliedustettuna vankiloissa nämä niin kuin raiskaukset ja tämmöiset, niin se on Lähi-Idästä eniten. Ja sitten vielä, mitä kustannuksia me ei voida laskea, niin nämä raiskatut ja hyväksikäytetyt lapset, mitä esimerkiksi Oulussa tuli näitä hyväksikäyttöjä ilmiä, mitä nyt oli koulussa raiskattu tuolla vessassa, niin yksi nuori tyttö, niin niiden lasten vaikka terapia ja mitkä kustannukset tämä yhteiskunta niin kuin kantaa, että niitähän on vaikea selvittää ja ne on vielä kaikki tämän päälle, vai mitä? Joo, tämä pitää kyllä täysin paikkansa. Itse asiassa toi olikin toi pointti, minkä mä olin laittanut tänne vielä muistiin, että olisi syytä mainita toi, että näissä kuntaluvuissa on kaivattu esille näitä muutamia jotain keskeisimpiä niin kuin tukien saantia ja sitten erityisesti kuntien kannalta ratkaisevaa toi maksetut kunnallisverot, mutta sitten katsotaan vaikka koko julkisen talouden kannalta, niin tulee paljon näitä muita. Sanotaan kuntien kannalta just menopuolella on just toi, esimerkiksi toi erityisopetus, niin se on sellainen asia, mikä ainakin toistaiseksi jää kuntien selvitettäväksi. Mulla on kyllä sellainen tavoite, että mä saisin ne tiedot tuolta tilastokeskuksen rekisteriaineistoista käyttöön jossain vaiheessa. Eli just viikko sitten mä esitin tilastokeskukselle toiveen, että koko Suomen osalta saataisiin tällaiset kattavat rekisteriaineistot käyttöön. Samalla tavalla kuin ne tukitiedot, niin saataisiin myös erityisopetusta koskien. Mutta mun nähdäkseni niitä ei vielä toistaiseksi ole tilastokeskuksella, niin se on nyt käytännössä kuntien päättäjien sitten, täälläkin sitten jää tehtäväksi yrittää saada se selville. Ja samaan noin tulkkauskustannukset. Rikoksista puheen ollen, se oli hyvä, kun toi
keskusrikospoliisi taisi olla kuukausi sitten julkaisi sen raportin. Se oli just koskien niitä toisen sukupolven maahanmuuttajia, eli niitä, jotka on syntynyt Suomessa. Niin maahanmuuttajataustaisilla niin se yliedustus taisi olla 4 tai 5-kertainen väkivaltarikoksissa. Mutta siinäkin oli kaikki toisen sukupolven maahanmuuttajat yhteensä. Eli jos katsottaisiin vaikka lähi-itätaustaisia, niin mä veikkaisin, että se yliedustus olisi moninkertainen, mikä on tullut esille koskien niitä niin kutsuttu ensimmäisen sukupolven maahanmuuttajia koskien. Eli Optula, oikeuspoliittinen tutkimuslaitos, niin jo 10 vuotta sitten julkaisi sellaisen rikosraportin, mistä kävi ilmi, että tuolta Lähi-idästä tulleilla niin se yliedustus oli muistaakseni sulle 15-kertainen. Ja se yliedustus pysyi myös, vaikka vakioitaisiin pois, niin otettaisiin huomioon tällaiset sosioekonomiset taustatekijät ja sukupuolijakauma. Sen verran voisin mainita, että meillä on niin kuin yhtenä tutkimusprojektina on tämä maahanmuuton rikollisuuden kustannusten selvittäminen. Siinä tutkimuksessa, missä mä toin esille, että se keskimääräinen nettokustannus on sulle 1 000 000 euroa, niin lukuihin sisältyy kustannukset rikoksista, mutta se on vain suorat kustannukset. Eli varsinkin väkivaltarikoksissa se, mikä tekee siitä kalliin yhteiskunnalle, on just se, että se uhrien kuntouttaminen maksaa hyvin paljon. Muistaakseni moninkertaisesti verrattuna, mitä ne kustannukset on siitä, että syytetään jotain henkilöä ja sitten vaikka vankipäivämäärä tai vankeuden kustannuspäivät on aika suuri, mutta siltikin se on mun muistaakseni moninkertainen se ne niin kuin epäsuorat kustannukset, mitä tulee siitä uhrien kuntouttamisesta, niin siinä rikosraportissa, mikä toivottavasti jossain vaiheessa saadaan julkaistua, niin siinä mä otan sitten mukaan myös ne epäsuorat kustannukset. Eli se on niin kuin sellainen yksi tärkeimmistä tutkimusaiheista, mikä yritetään saada sitten tehtyä. Ja siinä myös keskityttäisiin erityisesti toiseen sukupolveen. Mutta tosiaan osa noista kustannuksista jää vaikka kuntatasolla sitten selvitettäväksi, mutta se erityisopetus, niin mä luulen, että se on aika iso paukku, mikä tulee siinä maahanmuuttajasta, niin yritetään saada se jollain aikavälillä sitten ne tiedot käyttöön siellä tilastokeskuksen kautta, mutta toistaiseksi ja kuntia sitten itse selvitettäväksi. Joo, tämmöisenä yleisenä kommenttina vaan, että kuntaveroja aletaan maksaa vasta 16 000 vuosituloista alkaa, eikö ole näin? Mä luulen, että sä tiedät paremmin, mutta se varmasti selittäisi noin tulokset aika hyvin. Muistan silloin, kun mä tein tämän tutkimuksen, niin mä katsoin, että se on itse asiassa aika monimutkainen se systeemi, että miten lasketaan, että siihen vaikuttaa moni muukin asia. Täällä on Ylen sivuilla on tämmöinen artikkeli, että pakolaisiin satsattu rahaa palautuu nopeasti ja lähes 2-kertaisena. Ja sitten lukee, että verotulot lisääntyvät ja ikärakenne oikeenee. Niin miten Ylen sivulla vieläkin voi tämmöinen artikkeli olla, vaikka meillä on tämmöistä tietoa olemassa täällä. Tämä on tätä valetta. No se on yksi versio tuosta, niin kuin vaikka että 7. vuodessa kotoudutaan. Mutta siis tästä löytyy siis muutakin tietoa. Silloin kun me julkaistiin 2015 ekan kerran näitä tilastotietoja, niin silloin se oli käytännössä niin kuin ihan ainutlaatua. Mutta siis nyt viimeisen 10 vuoden aikana sentään muutamia muita tällaisia tilastokeskus- ja rekisteritilastoihin perustuvia tutkimuksia olemassa. Toi Valtion talouden tutkimuskeskus niin vuonna 2017 julkaisi sellaisen artikkelin koskien just näitä pakolaistaustaisia ja heidän niin kuin työllisyyden, tulojen ja saatujen tukien kehitystä versus kantaväestö, niin ne luvut pysyvät 15 vuoden maassaoloajan jälkeen hyvin kaukana kantaväestöluvuista. Ja ne on ihan tässä samanlaisia lukuja kuin mitä mä oon julkaissut. Mikä ihmekään, kun niissä on se sama lähde. Eli tämä ei yksinkertaisesti pidä paikkansa. Mä muistan tuonkin artikkelin hyvin ja silloinkin siihen muista hämärästi, että vastattiin siihen jotenkin. Tuotiin esille näitä lukuja. Saattaa olla, että mä jopa tein Riikka Purran kanssa jonkun lyhyen videon siihen liittyen. Purra oli silloin siis toi poliittisena suunnittelija tuo puolueen toimistolla. Joo, tämä on sieltä herralta takaa. Pitääkö tilastokeskus mitään tilastoon tulkkipalveluiden käytöstä, vai onko se niin hyvinvointialuekohtainen ja kuntakohtainen tämä tulkkipalveluiden käyttö, vai tekeekö semmoisen kokonaistilaston? Niin
Ei ole ainakaan mun tietääkseni mitään tuollaisia rekisteriaineistoa, että jos olisi, niin kyllä ne olisi mulla käytössä. Eli esimerkiksi siinä, että ne pakolaiset maksaa keskimäärin per henkilö suunnilleen sen 1 000 000, niin siitä puuttuu joitakin keskeisiä asioita, niin kuin esimerkiksi noin tulkkauspalvelut puuttuu siitä 1 000 000 euron nettokustannuksesta. Joo, siellä. Kääntää tässä asiaa vähän toisinpäin, eli kokonaishedelmällisyysluku, eli syntyvyys Suomessa on hirvittävän matala. Niin tämä suomalainen kantaheimo tulee pikkuhiljaa häviämään. Mutta onko maahanmuutto, niin kuin tässä tuli esille ikärakenteesta, niin ratkaisu sille, jos ne maahanmuuttajien kustannusvaikutus on näin karua, mitä tässä nyt on esitetty. Eli pystytäänkö sillä maahanmuutolla korjaamaan sitä puuttuvaa suomalaista kantaheimoa ja väestöä? Ei pystytä. Tähän liittyy tietenkin paljon muitakin kuin näitä taloudellisia seikkoja, mikä on hyvä pitää mielessä. Eli kommentoin aluksi tuohon, että ne on aika hurjia ne maahanmuuttoluvut nyt, niin kun katsotaan, että kuinka paljon tänne tulee porukkaa yhteensä, vaikka otettaisiin pois ne ukrainalaiset, ja siis ne ei ole kaikki pelkästään pakolaisia. Sen verran promo on vielä meidän tulevia juttuja, että Suomessa jostain syystä ei ole tehty mitään väestöennustetta koko Suomeen koskien niin kuin maahanmuuttajaväestön osuuden kasvusta, mikä on ainakin mun ja Suomen Perusta mukaan aika niin kuin olennainen, tai ehkä niin kuin yksi olennaisimmista seikoista, joka koskee niin kuin tämän yhteiskunnan tulevaisuutta, tai luulisin, että se kiinnostaa, niin yksi keskeisimmistä sellaisista tutkimusaiheista on, että tehtäisiin niin kuin ulkomaalaisen väestön niin kuin väestöennuste. Eli jos tänne Suomeen tulee tätä vauhtia maahanmuuttajia, tosiaan kantaväestön se hedelmisluku on tosi alhainen, niin väestö vaihtuu aika nopeasti. Se huomataan tuolla pääkaupunkiseudulla varsinkin alueittain. Eli monella alueella pääkaupunkiseudulla niin ulkomaalaistaustaisen osuus oli vielä 30 vuotta sitten 2%, mutta nyt se on varsinkin niissä kouluikäisissä helposti 70%, ja se on tapahtunut 20 vuodessa, se muutos. Ja tosiaan nämä luvut viittaa siihen, että ei tästä niinku ratkaisuksi Suomen niin kuin väestöikääntymisen ongelmiin sen takia, koska nuo luvut on yksinkertaisesti niin heikkoja noilla maahanmuuttajilla keskimäärin. Toki sit on sellaisia maahanmuuttajia, jotka tulee vaikka kovapalkkaisiin ja korkeakoulutus vaativiin tehtäviin, mutta se on vaan hyvin pieni osuus. Esimerkiksi EU-ulkopuolelta voisi olla sen peukalla sääntö, että 1/20 muuttajasta tulee sellaisen erityisasiantuntijan luvalla. Mä sanoisin ylikorostuneen roolin siinä, että millaista maahanmuuton promotaan ja mainostetaan olevan, niin sellaisia maahanmuuttajia, joilla lähtökohtaisten palkat vähintään yhtä viikon kantaväestöllä, niin on sulle 1/20 EU-ulkopuolelta tulevasta. Ja eli koska ne luvut on niin heikkoja, niin ei maahanmuutosta Suomen niin kuin väestöikääntymiseen ratkaisijaksi. Ja jos pelkästään niin kuin väestöikärakenne niin kuin ratkaisisi hyvinvoinnin, niin meidän ajatuspajan toiminnanjohtaja just eilen kirjoitti, kun Hesari toi esille sen, että miten alhainen suomalaisten syntyvyys on, niin käytös Afrikan toi monienkin valtion pitäisi olla todellisia niin kuin hyvinvointivaltioita, koska siellä on niin paljon nuoria suhteessa vanhoihin, mutta eihän se ole niin kuin se ikärakenne tosiaan ratkaiseva tekijä, onko joku valtio hyvinvointivaltio vai ei. Ja jos niitä lapsia on niin vähän, niin osa niistä lasten kasvattamiseen menevistä kustannuksista, niin sitten voidaan käyttää niihin vanhuspalveluihin. Ja se on hyvä myös muistaa, että se ikärakenteeseen tuijottaminen on hyvin lyhytnäköistä, koska myös maahanmuuttajat vanhenee. Niin sanotaan, että se akateemisesti ja myös käytännön kannalta se relevantti tapa, ja mitä yleensä lasketaan, niin onko joku julkiseen talouteen liittyvä joku hanke tai projekti kannattavaa, että lasketaan niin elinkaarikustannukset, koska ei ole kyse mistään 1 tai 2 vuodesta. Ja kun maahanmuuttajikin tulee tänne
Ja jos katsotaan vaikka nyt humanitaarisiin maahanmuuttajiin, niin suurin osa heistä jää tänne Suomeen loppujääkseen. Niin siinä tutkimuksessa, jonka me julkisin 2019, niin laskettiin just näitä koko elinkaaren ajalta näitä nettokustannuksia, niin se olisi sellainen keskimäärin miljoona per maahanmuuttaja. Tavoitteena on, että me julkaistaan myös muita maahanmuuttajia koskien kuin näitä humanitaarisia ja näitä elinkaarivaikutuslaskelmia, mutta niitä on tehty muualla Euroopassa. Esimerkiksi Hollannissa, josta kotoisin olevaan tutkijan, me ollaan oltu yhteydessä, jolla nämä muut tulokset on hyvin samanlaisia kuin meillä, niin he on tehnyt elinkaarivaikutuslaskelmia myös muille maahanmuuttajaryhmille. Niin heidän tulosten mukaan niin Hollannille hyödyllisiä maahanmuuttajia on käytännössä ainoastaan länsimaista ja itäisestä Aasiasta, eli Japanista ja Koreasta, joko töihin tai opiskelemaan tulevat maahanmuuttajat. Eli se on hyvin pieni joukko niistä maahanmuuttajista. Ja koska ne muut tulokset esimerkiksi tästä hollantilaisesta tutkimuksesta on hyvin samanlaisia kuin mitä täällä, niin mä epäilen, että sitten kun me saadaan elinkaarivaikutuslaskelmat tehtyä, että myös Suomea koskien ne tulokset on samanlaisia. Eli ne maahanmuuttajat, jotka Suomessa pärjää edes lähes yhtä hyvin kuin suomalainen kantaväestö näiden lukujen osalta, niin on just länsimaista tulleet maahanmuuttajat. Käytännössä opiskelemaan tai töihin länsimaista tulleet maahanmuuttajat. Joo, siellä herra takarivistä. Semmoinen, kun kaksi käsitystä on maahanmuuttaja ja on turvapaikanhakija. Miten tämä eroaa, että kun tuolla tulee tyyppiset rajat yli ja sanoo turvapaikka, niin kuinka pitkäksi aikaa hän voi jäädä tänne pyörimään, tarkoittaa, hän on olemassa lopullisessa täällä erilaisten tukien parassa. Ja onko maahanmuuttaja sellainen, joka tulee työn perässä, kun on nämä kaksi käsitettä, niin nämä on vähän eri juttuja. Ja sitten se, että tänne on päästy jollakin ihmeklostilla tähän systeemiin kiinni vähän aikaa, kun töissä sitten ruvetaan tuella elämään. Sitten menee aikaa, sitten he menee sinne maahan, mistä he ovat lähteneet, että heitä on siellä vainottu ja henkeä uhattu, niin mennään lumailemaan. Niin ei se voisi mennä sitten takaisin sinne omaan onnellansa tekemään jatkamaan hommia, kun jäädä tänne pyörimään sitten. Ja eihän hän ole silloin mikään henkipattori, että hän menee sinne lomailemaan. Että tämä on liian löysäkätinen tämä systeemi Suomessa. Ja miten muissa maissa toimitaan, koska nyt nämä luvut on niin karmeita, että tämä ei voi jatkua tällaisena tämä tilanne Suomessa. Joo, oot oikeassa siinä, että erityisesti nämä Lähi-idästä ja Pohjois-Afrikasta tulleet, niin ne luvut on tosiaan todella karuja. Niin kuin ollaan laskettu, niin sulle miljoona per tulija keskimäärin koko se elinkaaren aikana. Se turvapaikanhakija, niin se on vähän sellainen tekninen termi, mutta se on valitettavasti nykykäytännössä on sellainen taikasana, että sanoo vaan sen rajalla, niin sitten portit avautuu, vaikka periaatteessa pitäisi olla niin kuin rajavalvonta. Että se on myös sellainen valitettava käytäntö, että sillä ei tunnu olevan hirveästi väliä, että myönnetäänkö se turvapaikka vai ei. Eli monet ne henkilöt jää tänne joka tapauksessa. Me ollaan Suomen perustassa ehdotettu jo vuosikausia sitten, että ei pitäisi ottaa näitä niin kutsuttu turvapaikanhakijoita vasta Euroopan ulkopuolelta, tai jos heitä tulee tänne, niin heidät kuskattaisiin Euroopan ulkopuolelle turvaan. Eli Britannia on suunnitellut jo monta vuotta niin kutsuttu Ruanda-malli, joka on nyt noussut julkisuuteen, jota siis ollaan voimakkaasti kannatettu tässä ajatuspäässä, jossa on töissä. Eli tarkoittaa sitä, että jos tänne tulee turvapaikanhakija, niin hänet automaattisesti lennätetään Euroopan ulkopuolelle jonnekin turvalliseen maahan. Ja se, mikä tästä systeemistä, jos ja kun silloin saadaan luotua, toivottavasti saadaan luotua, niin on vaikutuksena on, että on helppo arvata, että nuo hakijamäärät romahtaa heti. Koska käytännössä nämä henkilöt, jotka tulee tänne, niin maksaa kymmeniä tuhansia euroja tai dollareja ihmissalakuljettajalle, jotta he pääsevät EU-alueelle. Mutta jos se päämäärä on vaikka Ruanda tai joku muu turvallinen maa EU:n ulkopuolella, niin kuka maksaisi sitä summaa toi matkasta Ruandaan? Veikkaa, että ei hirveän moni. Ja sinne todelliset apua tarvitsevat, niin heitä on riippuen vähän arvioijasta, mutta sellainen yksi peukalasääntö, että 100 kertaa tehokkaampaa auttaa pakolaisleireillä kuin täällä.
Eli sillä hinnalla, mitä sanotaan vaikka yhtä nuorta miestä lainausmerkeissä autetaan täällä, niin voitaisiin auttaa 100 henkilöä, jotka on niin todellisavun tarpeessa siellä pakolaisleireillä. Sitten okei, niin tuossa oli noista muista maahanmuuton väylistä. Ne rupeaa vähän menee sekaisin silleen, että joku, joka on tullut tänne turvapaikanhakijana, niin sitten se voi, jos ei se meidän saada sitä turvapaikkaa, niin se voi yrittää saada jotain hanttihommia, jonka avulla sitten hän saisi se oleskeluluvan. Ja se voi kuulostaa hyvältä, että Suomeen tullaan töihin tai opiskelemaan, mutta ne hakijamäärät on kasvussa just jostain Nigeriasta ja Bangladesista, mistä mä sanoisin, että vahva epäilys, että se saattaa olla vain sellainen niin kuin keino päästä EU-alueelle se, että haetaan tänne opiskelemaan. Ja on tavoitteena, että julkaistaan heistäkin tuollaisia tilastotietoja, että kuinka hyvin nämä nigerialaiset ja bangladesilaiset opiskelijat on, tai opiskelemaan ainakin papereilla niin kuin tänne tulleet on pärjännyt. Ja suurin osa niistä EU-alueen ulkopuolelta Suomeen töihin tulevista, se on syytä pitää mielessä, niin tulee tänne joko siivoamaan tai sitten keittiötyöntekijöiksi tai sitten esimerkiksi avustavaksi työntekijöiksi maatalouteen. Niin mä sanoisin, että ne tahot, jotka promoivat, että tätä väylää myöten Suomeen tuotaisiin 10 000 ihmisiä Suomessa, niin heidän pitäisi perustella paremmin, että miten Suomen talous saadaan nousuun tuomalla tänne 1000 siivoja Euroopan ulkopuolelta vuosittain. Aina vaan uusia 1000 siivoja. Mä en oikein näe, että miten tällaisen nykyaikaisen jälkiteollisen yhteiskunnan saisi niin kuin taloudelliseen nousuun tämän kaltaisella maahanmuutolla. Erityisesti kun otetaan huomioon, että Suomeen tulee sitten myös heidän perheyhdistettyjä, jotka pärjää täällä keskimäärin todella heikosti. Eli sillä, että tuodaan 1000 siivoja ravintolatyöntekijöitä heidän perheenjäseniä, niin millä niin kuin tavalla tällainen joku tietotekniikasta ja viennistä elävä talous saataisiin uuteen nousuun? Otetaanko siitä edestä vaihteeksi? Maahanmuuttaja tai turvapaikanhakija, oikeasti maahan tunkeutuja on tänä päivänä se varmaan se kuvaakin. Kysyit sitä, että paljonko tänne on tulossa tilastotieteilijänä tulevaisuudessa, niin jos kaikki vuotaa ja näin menee ja asälyn ja ynnä muuta, niin eräänä aamuna täällä on vähän vanhempi sitten, täällä on 1 000 000, niin monta 100 000 000 pakolaista tulossa. Jos me oikein avataan rajat, niin tänne tulee rajattomasti väkeä. Sitten minkä takia otin puheenvuoron, niin tässä kansanedustajan nämä rikokset ja muut otti esille, niin nyt sitten meillä Suomessa tämä juristikunta on hyvin itsetietoisia, itseriittoisia. Ja heillä niin kuin koulutus ja kokemus, ammattitaito ei riitä mitenkään käsittelemään näitä, mitä on ollut kansanmurhaajia ja ynnä muita täällä Suomessa. Ja sanopas, tämä ei ole sun ala, mutta että kaveri on saanut 7 kertaa kielteisen turvapaikkapäätöksen. No minne, Tallumäelle vai minne se pitää viedä. Mutta jos minä teen rikoksen, niin mä saan 1 kerran valittaa, ehkä 2 kertaa. Ja tuomio on, mikä on, muuttuko tai ei. Miten kaveri voi 7 kertaa hakea niin kuin jotenkin oikeutusta? Ja jos mä tulisin Syyriasta tänne, niin mä aika pitkälle valehteleisin aika paljon juttuja. Millä sä selvität, jos mä jossakin Afrikan saaressa ollut ja mua on kidutettu ja vaikka mitä. Sitten etsisi jonkun naisen, mistä lie. Mä rakastan sua, sanois ekaa iltana ja menee naimisiin suurin piirtein väkisin ja saa sen oleskelulupaa. Ja sitten on koko Schengenin alueen vapaata riistaa. Ei meillä ole silleen, kuka täällä pystyy selvittämään, kun tulee 10 000 jätkää, niin mukaan luotettavasti niitä taustoja. Se on täysin mahdollista. Joo, täysin samaa mieltä. Sanoit, että jos on rajat auki, käytännössä se raja on auki sillä taikasanalla asylum tällä hetkellä. Ja nyt käytännössähän tänne voi tulla ihan realistisestikin nyt vaikka 10 000 tuot itärajan takaa. Sen takia ollaan ehdotettu esimerkiksi Suomen perustalla, että jo pitää sekä noudattaa Baltian maita ja Puola esimerkkiä, että käännyttää he takaisin, he jotka pääsee tänne, niin sitten, että ne ei jää tänne vuosikausiksi just riippumatta siitä, saako sen turvapaikan vai ei,
Niin sen takia ollaan aiheutettu sitä Ruanda-mallia, koska muuten niitä tulijoita riittää, ei siinä ole mitään ylärajaa. Lyhyesti vielä, just tuli tuo käännytyslaki ja rajavartiosto antoi lausunnon hyvin vahva, että he ei voi tehtäviä. He ei uskalla käydä käsiksi ja oikeastaan kaikki syytesuoja ynnä muu. Ne on kysynyt niitä elementtejä, että voi toimia. Eka kerran sodan jälkeen rajavartiosta joutuisi tosissaan niin palkan eteen tekemään töitä. Nyt ne pesee niin käteensä. Ja vaikka meillä olisi 1300 kilometrin raja, joka metrillä olisi meikäläisiä ja Naton sotilaita. Sieltä tulee Iijärveltä jätkälaumat 10 000 jossakin aikajaksossa. Ne oraa näkkileipää ja tuonne teltoille. Ei tämä ihan näin tämä mene, mutta nyt on se käännytyslaki, meneekö se 5/6 eduskunnassa. Ja siinä on Pöysti antanut lausun chatille, että tämä ei sun ala ihan täysin, mutta että ja poliisia, suopoja, kaikki, se on aivan välttämätön saa, että meillä on niin kuin Jyväskylän arabisomeen menee tieto, että nyt siellä pysäytetään oikeasti, eli lähtekö sieltä. Se ei ole meidän edessä, jos joku on maksanut 10 000 dollaria jostakin matkasta tai uinut veikseli yli, niin maksakoon 10 000 takaisin. Ne on ihan toisarvoisia, kun puhutaan Suomen turvallisuudesta. Yksi äärilapsi on mukana, että se viskataan tänne, perhe yhdistetään kohta 100 jätkää siihen perheeseen kuulumassa, mutta nyt mä oon puhunut. Joo, se on totta, toi tieto kulkee ja se on ihan tuollaisten alan tutkimustenkin vahvistavaa, että niihin maihin, se on niin kuin sellainen itseään ruokkivia ilmiö, että niihin maihin, johon on tullut porukkaa turvapaikanhakijoina, niin sitten niihin maihin tulee helposti enemmän, koska se sana kulkee sinne, tulee niitä sukulaisia tai niin kutsuttuja sukulaisia. Se sana yksinkertaisesti kulkee niihin lähtömaihin, mutta se sana kulkee myös siinä tapauksessa nopeasti, jos sitten ei olekaan mahdollista päästä tänne. Siinä on just ratkaisuna enemmän maan tosiaan keskittynyt näihin tilastotuloksiin meillä, mutta meidän toiminnanjohtaja Simo Grönroos, joka on entinen perussuomalaisten puoluesihteeri, niin hän on näitä linjauksia tehnyt, missä mäkin ollut kyllä mukana, niin ollaan just esitetty, että toi Baltia Puola, ja ei tarvitse edes pelkästään näitä maita seurata, vaan myös Norja on tehnyt siis samanlaisen toi lain jo vuonna 2015 tai 2016, eli he vaan yksinkertaisesti päätti, että he käännyttää Venäjä tulevat turvapaikanhakijat rajalta ja sille sipuli. Ja sieltä joka tapauksessa pääsee porukkaa sitten tavalla tai toisella yli, niin niitä ei pitäisi, jos se halutaan lopettaa se ralli, niin sitten ei pidä antaa sellaista mahdollisuutta jäädä tänne. Niin kuin Australia teki jo 10 vuotta sitten, ne teki vielä sitten se mainoskampanja, että jos yrität päästä niin kuin vesiteitse Australiaan, niin sulle ei mitään mahdollisuutta päästä sinne. Niin me voidaan seurata sitä esimerkkiä, eli se Ruanda-malli, ei sen tarvitse just Ruandassa tapahtua, niin käytännössä sellainen toimintatapa, jolla varmistetaan se, että jos tänne tulee, on maksanut itsensä tosiaan kipeäksi, siitä me ei tarvitse huolehtia, niin sitten jos se määränpää onkin siellä Ruandassa tai jossain EU-alueen ulkopuolella, niin se loppuu hyvin nopeasti, se voi taata. Et se riippuu siitä, että mitä heille tehdään, kun he tulee tänne. Tosiaan, jos viedään sinne Ruandaan tai muuhun turvalliseen maahan, niin silloin se toteutuu, että he on turvassa, mutta se nyt varmaan suurin osa tietää, sanotaan ainakin realistisesti, tällaiseen maahantuloon suhtautuvista. Ehkä voi olla, että siellä vihreiden ja vasemmiston keskuudessa voi olla vähän sellainen idealistisempi katsantokanta, mutta ne, jotka suhtautuu tähän realistisemmin, niin varmaan ymmärtää sen, että suurin osa näistä tulijoista oikeasti haluaa parempaa elämää. Ja jos se todellinen määränpää on sitten EU-alueen ulkopuolella, jossa sain turvan saa, mutta ei saa sitä parempaa elämää, niin se loppuu hyvin nopeasti. Mutta jos ne otetaan tänne sisään ja ihan jos tehdään käytännössä samalla kuin vuonna 2015, niin ei se ralli siihen lopu. Eli jos he saa käytännössä siis jäädä tänne, niin sitten se ralli ei lopu siihen. Joo. Mä oon jostakin lukenut, että Kanada on tehnyt tämmöisen ratkaisun, että ne ottaa vain naisia ja lapsia, koska nuorista miehistä on ongelmia,
niin onko tämä sitten nyt ratkaisu, että niitä miehiä ei saisi tullakaan niin paljon? Siinä varmaan pitää olla tarkkana sen kanssa, että toki jos tehtäisiin tuollainen linjaus, niin se varmasti sitten heti huomattaisi Venäjällä, niin sitten siellä voisi olla aikamoinen määrä niitä naisia ja lapsia. Ja sitten toinen pointti on siinä, että jos se otettaisiin tänne sisään, niin sitten helposti tulisi perheen yhdistettynä ne miehet mukana. Tähän Stubb ehdotti, että otetaan sieltä ne. Mummo Stubba esitti, että otetaan. Okei, siinä on se, että sieltä todennäköisesti tulisi miehet perheen yhdistettynä mukana. Jos sitä yritettäisiin estää, niin sitten olisi taas nämä niin kutsutut ihmisoikeustalibanit äänessä. Sekä tuskin oli se ratkaisu, ja niin kuin mä sanoin jo aikaisemmin, että se auttaminen paikan päällä on arvioijasta riippuen vähintään niin kuin monikymmenkertaisesti tehokkaampaa. Eli niitä ne pakolaiset ei niin kuin lopu, ja ne oikeastikin hädänalaiset ei lopu niin kuin tänne ottamalla. Suomen resurssit loppuu paljon aikaisemmin. Eli siellä on brittiläinen ekonomisti, joka on myös ehdottanut sitä, että autettaisiin paikan päällä sen sijaan, että otettaisiin näitä oikeastikin autettavia Eurooppaa, niin muistaakseni hän on laskenut, että se olisi suoraan 100 kertaa tehokkaampaa. Eli tarkoittaa sitä, että se yhden henkilön hinnalla, joka tämä on tänne, täällä maksaa yksinkertaisesti ihmisen elättäminen aika paljon, niin samalla euromäärällä voitaisiin auttaa todennäköisesti 100 ihmistä. Voi olla, että se ei ole ihan 100 se ihmismäärä, mutta sanotaan vaikka 50, helposti 50 ihmistä siellä paikan päällä. Ja koska ei meillä ole tosiaan rajattomasti rahaa, mikä varmaan tulee joka päivä ilmi uutisista, että Suomen julkisella taloudella ei mene hirveän hyvin, niin se raha, mikä on käytettävissä, niin on hyvin rajallista, niin se, että miksi ottaa tänne joku sellainen hyvin valikoitu joukko. Ja nykysysteemillä se valikoituminen tapahtuu vielä niin, että ne, joilla on varaa maksaa se suuri summa ihmissalakuljettajalle, ne pääsee tuonne rajalle sen sijaan, tai autettaisiin oikeasti hädällä siis siellä paikan päällä. Niin sanotaan, että sillä tavalla ainakin se inhimillisempi ratkaisu olisi auttaa paikan päällä, koska sillä tavalla voitaisiin auttaa suurempaa joukkoa ihmisiä, ja se myös suuntautuisi paremmin niille oikeasti hädässä oleville. Kyllä, tässä on semmoinen miehittäminen, Euroopan miehitetään. Ja on jo nyt miehitetty. No ainakin toi Venäjälle ja Valko-Venäjälle tämä hyvin niin kuin halpaa puuhaa silleen, niin kuin häiritä eurooppalaisia yhteiskuntia, esimerkiksi Suomea, että se ei hirveästi maksa näille valtioille, niin kuskataan porukkaa tuohon rajalle ja sitten tuoda tänne sisälle siihen verrattuna, että kuinka paljon siitä aiheutuu ongelmia. Eli se tavallaan panostuottosuhde niin kuin jollekin Venäjälle on aika hyvä siinä, että kuinka vähän heidän pitää panostaa siihen nähdä, että miten paljon sillä saa ongelmia aikaa eurooppalaisvaltiossa. Mutta se on tietty eurooppalaisten valtioiden päätettävissä, että kuinka kauan aikaa tämän sallitaan jatkuvan. Siellä herra takana. Tässä on ihmeellinen palottelu ihmisarvon ja sitten näiden kansainvälisten sopimusten välillä. Totta kai ihmisarvo on, mutta kun sitten on vastassa myöskin Suomen turvallisuus. Ja nyt oikeusoppineet käyvät nuppipunaisena televisiossa sitä, että ei saa missään tapauksessa, koska meidän kansainväliset sopimukset sitoo meidän kädet. Me ei voida puuttua tähän asiaan. Mutta sitten on tässä tämä Suomen turvallisuus, niin näissä sopimukset kirjoitettu sellaisena aikana, jotka ei ole tätä päivää, ne ei vastaa tätä tilannetta, missä me konkreettisesti edetään tällä hetkellä. Mutta tämä tuntuu niin, että tässä niin jotkut taistelee tuulimyllyjä vastaan ja terve järki sanoo, että eihän ne ole mitään järkeä näiden oikeusoppineiden väittämillä, että eikö ne ole niin elää tässä maailmassa ja tässä ajassa. Mikä on todellinen tilanne? Olet täysin oikeassa ja se on varmaan aika yleistunnettu fakta, että esimerkiksi se kansainvälinen pakolaissopimus, niin se on lähinnä koskenut jotain tai luotiin sellaiseen maailma-aikaan, että sitä voitaisiin soveltaa jonkin Itäblokin toisia ajattelijoihin, että sieltä tulee niin kuin yksittäisiä ihmisiä, mutta Kyllä. Niin nyt se edetään tosiaan ihan erilaista maailmantilannetta ja
siitä on tullut tälle se Suomen ja Euroopan kannalta kaikkein ongelmallisimman maahanmuuton väylä. Ja niin kuin tässä tuli esille, niin se jatkuu niin kauan aikaa, kun me hyväksytään se. Esimerkiksi Geneven pakolaissopimuksestakin voi irtisanoutua pelkästään niin kuin ilmoituksella. Ei siitäkään välttämättä tarvitse irtisanoutua, kun voidaan viedä se Ruanda-mallin mukaisesti turvaa jonnekin turvalliseen maahan. Eli jos, ja kun siinä tarkoituksena on niin kuin luoda turvalliset olosuhteet ja ihmiselle, niin ei se turvaa tarvitse tarjota just EU-alueella. Ja ei siinä niin kuin sanota, että tarvii taata korkeata elintasoa. Eli sitä turvaa voi tarjota, jos vaan halutaan, niin sieltä EU-alueen ulkopuolelta. Ja sitten tosiaan vahva veikkaus on, että niin turvaa hakevia onkin sitten vähemmän yllättäen toi hyvin paljon vähemmän. On mitä nyt on. Miten sä sitten kiintiöpakolaisten määrä, että tulipa sekin sitten nousemaan tässä vuosien saatossa, jos tämä menee, tämä touhu maailmalla tälleen jatkuu? No kiintiöpakolaiset on vähän sellainen erillinen ryhmä, että se on toi eduskunta Suomessa, joka päättää vuosittain. Onko se nykyään vaan 500 vuodessa? Taitaa olla, mutta mä luulen, että Kaisa muistaa sen paremmin. Joo, 500 se on tosiaan. Niin tonni vai 1050? Joo, 1050 taisi olla, että siinä on sitten perussuomalaisten käden jälkeen, että se on alaspäin tullut. Toki se on siltikin vähän kansainvälinen poikkeus, että niitä maita maailmassa on ihan todella vähän. Joskus mä muistin sen, että kuinka moni ottaa ylipäänsä kiintiöpakolaisia. Ei Suomella se kiintiöpakolaisten määrä suhteutettuna väestöön on silti toi maailman korkeimpi. Mutta se on tosiaan ihan, se on suoraan eduskunnan päätettävissä ja vielä toistona, että se on kuitenkin suht sellainen poikkeuksellinen ilmiö maailmanlaajuisesti, ne kiintiöpakolaiset, ja Suomen ottama määrä on aika korkea suhteutettuna väestöön. Tietysti kasvihuoneilmiö vaikka nyt Afrikassa, kuivuus ja monet muut luonnonilmiöt ja köyhyys ja hyvä elämän tavoittelu ja Välimeren yli tullaan vaikka minkälaisella ruuhella, se mahtuu 10-100 jätkään kyyvissä puolet hukkuu ja se on meidän syy. Mikä sen niin kuin estää, että eräänä aamuna, eräänä vuotena niin ihan epätoivossa aika paljon väkeä, ne ui vaikka Marokosta niin kuin jo uineet ja joka paikasta ja ynnä muuta. Onko meillä mitään keinoa, niin kuin sitten toki, että meillä on valtuudet, että saataisiin täällä, ja sitten Schengen alue, että saat vapaasti hyppiä, missä menetys, saat sen hankintua, sen oleskeluluvan ja ynnä muuta, että ja nämä kansainväliset sopimukset, niin kaikki sen tietää, että ne on ihan vanha-aikaisia, tämmöisiin valtaviin hybridiin ja muihin uhkiin, mutta että kukaan nää saa kohdalle, niin siinä on tekemistä. No se vaatii poliittista tahtoa, että sitä ei ole toistaiseksi löytynyt. Esimerkiksi EU-tasolla sen sijaan, että esimerkiksi sitä mun jo useasti mainitsemaa Ruanda-mallia oltaisiin otettu käyttöön, niin nykyinen komissio sen sijaan haluaa tuon jakaa ne tulijat jäsenmaiden kesken, että tässä on tulossa voimaan sellainen EU, niin kuin se tuli taakanjako. Ja se on nyt aika maalaisjärjellä pääteltävissä, että jos niitä tulijoita vaan jaetaan jäsenmaiden kesken, niin ei se pysäytä sitä tulijamäärää. Varsinkin kun on tosiaan se vapaa liikkuvuus, että he voi sitten, jos heidät sijoitetaan jonnekin Puolaan tai Tsekkeihin, niin kuitenkin mennä vaikka sitten Saksaan halutessaan. Joo, siellä takana. Edellisen eduskunnan aikaa mun mielestä niin päästään homma vähän löysälle sitten, että on tietyt puolueet, jotka kannattavat sujuvaa helppoa maahan tulemista. Ja näin, että tässä on joitakin niin vähän tietyt ajatukset, että mitä heidän tarkoitusperiä tämä lisääntyvä väestö tulee niin kuin jeesaamaan sitten jatkossa. Että se voi olla ihan hyvä plääni heidän kannaltaan, että saadaan sitä kannatusta aikaan, kun tulee sellaista väkeä tänne, jotka äänestää heitä. Joo, toi on hyvä pointti miettiä sitä ja ollaan tuossa meidän ajatuspajassa mietitty, että toi ajatuspajan toiminnanjohtaja Simo Grönroos tuossa viime vuonna julkaisikin sellaisen pamfletin, että miksi maahanmuuttoa kannatetaan tai taisi olla, että ketkä hyötyvät maahanmuutosta, niin se olikin se nimi, niin siinä sitten pohdittiin sitä
niin maahanmuuttoa kannatetaan sekä poliittisen kentän oikealta laidalta ja keskeltä ja vasemmalta, mutta ehkä vähän eri syystä oikealta laidalta, ehkä enemmän sen vuoksi, että silloin saadaan halpatyövoimaa, mikä on vähän hassu nimitys välillä, koska se voi olla se työvoima halpaallakin firmoille, mutta yhteiskunnalle se ei sitten olekaan. Ja ehkä vasemmalta laidalta kannatetaan sitä sekä ehkä vähän tälleen naivi idealistisista syistä, mutta myös tuosta syystä, kun sä sanoit, että monet maahanmuuttajat todennäköisesti just sit äänestää niitä vasemmanlainan puolueita. Ainakin Ruotsissa tämä on havaittu, että siellä voi olla myös sellaiset kyynisempää motivaatiota taustalla, että saadaan tosiaan lisää niitä äänestäjiä. Muistaakseni Ruotsissa jollain lähiöalueella niin demareiden kannatus taisi olla 80-90%, siis lähiöalueella, missä on paljon maahanmuuttajia. Niin kommenttina vaan haluan sanoa, että tulonsiirtoja kannattava puolue tarvitsee sellaisia ihmisiä, jotka tarvitsevat näitä tulonsiirtoja. Se on justiin tätä. Joo, sitten vielä sellainen kommentti, että pohdittiin sitä, että tai Simo pohti siinä, että miksi niin moni jotenkin tavan kansalainenkin tai keskiluokkainen ihminen sitten saattaa, tai ei ainakaan niin kuin ääneen sanoa, että tässä hommassa ei ole mitään järkeä, niin sitten enemmän siinä voi olla sitten siellä tavan kansalaisen kohdalla sellainen sosiaalinen paine, tai ei halua niin kuin näyttäytyä jotenkin huonona ihmisenä tai niin kutsutuna rasistina, että varsin keskiluokkaisilla ihmisillä saattaa olla niin kuin tärkeässä roolissa sellainen, että miettiä, että mikä se oma maine on, tai keskiluokka monesti haluaa niin kuin matkia eliittiä ja sitten tällaisia niin kuin kannattaa tällaisia ajatuksia tai ideologioita, mitkä on just sillä hetkellä suosittu yhteiskunnassa. Et siinä saattaa olla varsin keskiluokkaan kuuluvilla sellaistakin, joko tietoisesti tai tiedostamattomasti, niin sitten ajatella, että suurin osa ehkä mun kanssa ihmisistä kannattaa tällaisia avoimia rajoja, ja mä en uskalla sanoa niin kuin ääneen, että tässä hommassa ei ole mitään järkeä, koska mä voidaan pitää se huonona ihmisenä. Se on vaan yksi asia. Mun mielestäni terveen järjen käyttäjä ei ole rasismia. Eihän se olekaan, mutta tosiaan monella ihmisellä saattaa olla sellainen kynnys, varsinkin jos he ajattelee, että ihmiset heidän ympärillä ajattelee asiasta eri tavalla ja pitää sua huonona ihmisenä, jossa toisi tällaisia ajatuksia esille. No niin, kiitoksia. Kiitoksia hyvistä kommenteista ja kysymyksistä.